Tiesitkö? Reinin niittyleirit olivat 19 yhdysvaltalaisen vankileirin ryhmä, joka rakennettiin liittoutuneiden miehittämälle Saksan alueelle, jossa pidettiin vangittuja saksalaisia sotilaita toisen maailmansodan päättyessä ja joissa oli noin 2 miljoonaa antautunutta Wehrmachtin henkilöstöä. Leireillä pidetyt vangit nimettiin aseista riisutuiksi vihollisjoukoiksi eikä sotavangeiksi kansainvälisten sopimusmääräisten välttämiseksi. Koko kesän 1945 Punaisen Ristin kansainvälistä komiteaa estettiin vierailemasta minkään liittoutuneiden vankileirin vankien luona. Vierailut aloitettiin vasta syksyllä 1945, jolloin suurin osa leireistä oli suljettu tai sulkeutumassa. Vierailunsa aikana valtuutetut havaitsivat, että saksalaisia sotavankeja pidettiin usein kauhistuttavissa olosuhteissa. He kiinnittivät viranomaisten huomion tähän tosiasiaan ja onnistuivat vähitellen saamaan joitain parannuksia aikaan. Arvioita on muutamasta tuhannesta satoihin tuhansiin ja jopa miljoonaan, jotka kuolivat nälkään, nestehukkaan ja sääolosuhteille altistumiseen, koska vankilan tilojen sisälle ei rakennettu rakenteita.